Kertokaa, mikä on ollut semmoinen mieleenpainuvin hetki nyt syksyllä? Varmaan 2 asiaa jäänyt vahvasti mieleen. Hyysalon Pekka oli toinen, mikä oli semmoinen, mikä oli niinku ehkä kovimpia juttuja ikinä ja pelkästään treenissä. Ja sitten sen lisäksi oli toi Maran kanssa tehty kuminauhatreeni, varsinkin kun se katsoi videolta, niin se oli aika mieleenpainuva hetki. Harvoin on viety miestä niin kovin, mutta silloin kyllä vietiin. Maralla on se tapa vähän, että se Mara on vei, niin naisia kuin miehiä. Mara vei mua kyllä, enkä yhtään pystynyt pistämään vastaan. Että näin se nyt meni. Pekka Hyysälä oli kyllä ihanan positiivinen persoona ja ihan uskomaton elämänasenne, josta jokainen oikeasti voisi ottaa opikseen. Niin ja siinä tuli tavallaan mullekin se sellainen, että jos joskus ei oikein huvita lähteä treenaan tai näin, niin itsellä on aika typeriä ne syyt välillä, että miksi ei huvita tai jaksaa. Että sit Pekka on hyvä esimerkki siitä, että vaikka on mikä niin este, niin kannattaa treenata ja urheilla. Mitäs muut? Elämäni ensimmäinen 5,5 kilometrin juoksulenkki. Koska mä olen oppinut siis juoksemaan viimeisen 2 kuukauden aikana, mitä mä en ole ikinä tehnyt, nyt mä käyn aamuisin juoksemassa. Niin se eka lenkki, kun mä pystyin juoksemaan sen himasta himaan, niin se oli kyllä sellainen hieno juttu itsellä. Sitten se on kuitenkin edelleenkin, jos sä vertaat pyöräilyyn tai kuntopyöräilyyn varsinkin salilla ja ihan mikä vaan, niin kyllä se edelleenkin on se yksi kuluttavimmista liikkumismuodoista, että kyllä siinä rasva palaa vaan parhaiten. Pystytkö sä juoksemaan vielä? Pystyy. Ja kunnolla. Sanotaan, että no vittu kun mullakin en mä ehkä 5 kilsaa niinku putkeen, mutta kyllä musta juoksee sitten välillä vähän kävellä ja sitä suostaa. Silleenhän se just, että sitten kohta sä huomaat, että sä pystyt vetämään. Tää on ollut tosi kiva syksy, siis tosi hauskaa. Nauttinut siitä, että oikeasti saanut tehdä noin huippujen ihmisten kanssa töitä, mitä täällä ollaan tehty. Sekä kuntokoululaiset, että varsinkin Sofia ja Kalle. Kaikki, kun tää tiimiä tässä on ollut porukkaa mukana. Tää on ollut niinku huippusyksy siinä mielessä, että harvoin saa tämmöisiä mahdollisuuksia. Ihana. Ja meidän WhatsApp-ryhmä. Meillä on tosi laadukasta juttua pitkin viikkoa tyttöjen ja Henkkiksen kesken. Mä väitin. Pääsi meidän ryhmään, kun hän on myös tällä niinku luokiteltavissa naisiksi. Aina kun tytöt postailee peilikuvia, niin mä en koskaan kommentoi, mitä mä vaan kattelen siellä. Siinä jossain vaiheessa mä laitan aina sen peukuvan ja sitten on silleen, ei hitto, nyt se on siellä edelleen kyttäämässä. Siis ihmiset on taustaltaan kauhean erilaisia, mutta meissä on kaikissa siis jotain tosi paljon yhteistä. Et meillä menee siis jutut, vaikka ihmisiä ikinä ennen tavannutkaan, niin tuntuu, että mä olisin tuntenut heidät aina. Et vaikka niin kuin hirveän vähän tietää heidän elämästä ja muuta, mutta siis jotenkin meidän huumorintaju lyö yhteen ja ihan uskomattoman hienoja ihmisiä. Et me ollaan nyt tuohon sovittu jo vähän tammikuulle tapaamista ja sai tässä niin kuin tämän liikunnallisen elämän lisäksi myös hyviä ystäviä lisää elämäänsä. Et oli kyllä kaikin puolin hieno juttu. Mutta siis oikeesti joka kerta kun me ollaan nähty, niin aina sen jälkeen on ollut ihan huikea fiilis. Tästä on tullut niin paljon lisää jotenkin motivaatiota, että itse kun just yksin ajattelee, että just, että ei jaksaisi lähteä, ei jaksaisi tehdä ja näin. Mutta sitten aina joka kerta kun täältä on lähtenyt, niin on niinku motivaatio katossa ja tekisi mieli joka päivä vetää 5 treeniä. Uskomaton. Se on hyvä. Tästä eteenpäin jatkan tätä samaa ruokaohjelmaa, mutta kerran viikossa on se cheat day, että sit voi syödä mitä on viikon aikana tehnyt mieli. Ja sitten jatketaan Sofian kanssa treenejä. Yritetään saada vähän lihasta lisää. Ja Prootin tiim! Se on hei! Muutuu se prootin tiim, se on se tiim! Aina lähet haaparantaa, niin mä puhun ruoaksi. Hei! Ai! Noniin! Nyt! Prootin tiim! Kiitos aivan mielettömästi. Tää on ollut meillekin aika uusi juttu, kun ei ole ihan tällaista aikaisemmin tullut tehtyä. Ei ole tämmöistä ryhmähommaa tehty. Niin. Mahtavaa. Hei Jemi, tuleviin treeneihin ja ei ole tällaista ryhmähommaa aikaisemmin tullut kokeiltaakaan. Näin räärupeille. Herran Jumala, te kaksi vielä. Mä yritin mitään, mutta hiihtää taas kaksi. Nyt on kokeiltu tällaista ryhmähommaa. Se lähti niin hyvin. Tää oli niin sellainen herkkä hetki, mutta